Okei, luokka, ootteko kunnossa? Kyllä, okei. What the dog doing? Kyllä, okei. Ei. Kosketetaan. Mitä sinä teet? Kosketetaan. Hä? Näen sen. Tuo on liian ilkeä. Olen vihainen. Okei, pitäkää käsistä kiinni. Se on liian vihainen. Joo, minä olen vihainen. What the dog doing? Okei, istu alas omalle paikallesi. Istu alas omalle paikallesi. Kiitos. Okei. Syön sushia. Istu alas. Istu alas. Se on liian vihainen. On vihainen. Haluan vaihtaa Marian kanssa. Se on parempi. What the dog doing? Okei. Kayla! Haley! Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Sinun täytyy tehdä kokeesi. Minulla ei ole mitään koetta. Sinun täytyy. Ei, älä huoli, äitini sanoo kyllä. Opettaja, minun täytyy mennä. Hei! What the dog doing?